mitään. Testataan tässä ihan uutta tankkaus. Auton tankkausmenetelmää. Tää on ihan maailmankin mittakaavassa ihan ainutlaatuinen systeemi. Nimittäin S-pankki ja ABC. Vaan huoltamoketju ovat tuoneet markkinoille mobiilitankkaukseen. Nyt alkuvaiheessa tämä toimii tässä pääkaupunkiseudulla muutamilla ABC-asemilla. Ja nyt alkuun iPhoneissa. Android ja Windows-versiot on tulossa sitten myöhemmin tässä kevään aikana. Eli sen verran olen tässä nyt alkuvalmisteluja tehnyt, että tuohon S-mobiilisovellukseen on noin S-pankin Visa-kortin debitin tai kreditin tiedot on sinne syötetty nyt etukäteen. Ja nyt ollaan menossa tuohon Otaniemen ABClle. Se on kylmä asema ja homma pitäisi nyt mennä käsittääkseni niin suunnilleen, että se pitäisi paikantaa meidät siihen asemalle. Et mun ei siinä nyt käsittääkseni tarvii painaa muuta kuin mittarinumero ja kenties katevaraus tehdä ja sen jälkeen alkaa tankkaamaan. Eli ei tarvi siellä korttiautomaatilla käydä sormia palelluttamassa ollenkaan. Joo, katsotaan kohta miten tää homma niinku käytännössä käy. Siinä on Otaniemen neste siinä ja täällä ollaankin nyt sitten lähestymässä tätä ABC-kylmäasemaa. Ja tässä varmaan ajellaan sitten tänne. Ajellaan nyt tänne sitten tänne reunaan tänne. Mikäs tää mittarin numero on? Nelonen. Ja tuossa on näköjäänkin lukee tässä, että maksaa myös kännykällä. Ja minä avaan tuon bensaluukun tuosta nyt valmiiksi auki ja odotapas nyt sinä siinä. Nyt tehdään täällä näin, että enää vielä tee mitään siellä. Otetaan tuolta tässä mobiili. No, tässä mobiili. Ja mitäs siellä nyt lukee? Otetaan tuosta käteen tuo tankkaa. Valitse mittari, tulee tänne. Arkataan nelonen. Tankkaa mittarista 4. Aloita tankkaus. Aloita tankkaus. 2 minuuttia. Se on jotain aikaa kulunut. Kello juoksee. Joo. Nyt sitten kävellään tähän mittarilla. Ei muuta kuin korkki auki vaan siitä sitten. Korkki auki ja sitten täältä otetaan tosta vaan. Tarvitaan vaan pistooliin ja katsotaan mitä tapahtuu. Otkaus kummaa, sehän lähti täyteen. No bensaa tulee. Sen verran kallista bensaa, täällä laita kuin 20 eurolla. Tai laita 15. No niin, eikö se riitä meille? Se riittää meille. Jeps. Korkki kiinni. Nyt lähdetään kattoo tonne autoon mitä tää kännykkä nyt meille täällä kertoo.
Ja kas kummaa. Täällähän on valmiina. Ei se tarkenna nyt siihen. Jos nyt osaat tarkentaa siihen. Täällä on kuitenkin valmiina on jo teksti, että mobiilitankkaus valmis, loppusumma 13,53. Lunasta edut. Kerron vielä eduista tuossa myöhemmin lisää.